No niin, morjens kaikille. Minä olin ihan tyhmä, tylsistynyt tähän hommaan ja kun mie tätä tässä viime jaksossa feilasin koko tehtävän tyhmästi ja nyt sitten päätän tän. Ei viittynyt enää kelata yhtään ennen eteenpäin tätä tehtävää, kun kai te näitte siinä edellisessä jaksossa ihan tarpeeksi. Nyt että meidän pitäisi mennä liikkua täällä sinne tirpaan paikkaan, minne sitä pitää viiä. Tosiaan vielä meillä on tää yksi tehtävä, Bentleyn tehtävä, jolla me sitten hoitetaan tää tehtävä, mutta oli ihan järkevää, että niiden yhteen videoon sitä kokonaan laittanut, koska olisi järsyttänyt ihan sikana, jos en olisi olisin kuollut siinä monta kertaa, kaikki mahu näki jo minne meidän menin näytille reitille. Noin, nyt sitten päästiin vihoinkin. Täällä on tää Bentleyn tehtävä täällä paikassa. Elikkä tosiaan joo. Muutenkin mulla oli vähän semmonen, että en tykännyt siitä, kun toi että oli vähän ärsyttävä, niin piti sitä kelata, koska en jaksanut. Piti siitä toisen videon loppuun, koska en jaksanut sitä kokonaan näyttää teille, kun me kuulen siinä miljoona kertaa. Ja kukaan ei varmaan enää jaksanut katsoa sitä, kun siinä vaan kuolla jatkuvasti ja se ei ole enää hauskaa sen jälkeen. Kuitenkin me on nyt menen seuraavaksi sinne Bentleyn tehtävää ja sitten alkaa nämä kaikki tehtävät, jossa niin kun mä menen sitten niihin mausten myllyjä niihin tehtäviin, mutta no saapi nähdä mitä mä niistä teen. Ainakin mä teen sen Bentleyn tehtävää sitten sielläkin ekana, ettei tuu mitään semmoista, että en tekisi Bentleyn tehtävää. No niin, nyt sitten saatiin tämä meidän kilpparikamumme nyt tänne lähtemään matkaan. Sillekin mä oon ostellut vähän tällaisia tehostimia, kun mä en oo kuvaillut. Kaikille hahmoille mä oon ostanut kaupasta tehostimia ja kaikki varmaan ymmärtää. Ei, mutta ihan sama, ei meitä haittaa yksi tämmönen vartija, kun saa löytyy turpaa ihan tarpeeksi jo. Eteen tää